Remo täällä ja matka mestaruuteen jatkuu ysi divarilla, mutta sitä ennen mulla on täällä 6 pakettia avattavina. Tiedättekö miksi? Nämä on palavan käyttäjän paketteja. Mä sain nää silleen, että mä kävin valittaa EA-sivulla siitä, että mä sain mukamas liian vähän paketteja. No niin mä kyllä omasta mielestäni kyllä sainkin, mutta siis yleisesti niinku laittamalla sinne vaan, että sain liian vähän paketteja, niin kyllä ne sulle antaa sieltä vaikka mitä lisää, jos vaan jaksaa valittaa. Kyllä aina kannattaa valittaa. Kyllä, ja sen myötä avataan nämä 6 pakettia tästä pois vielä siihen päälle. Skipataan animaatioja, täältä tulloopi. Cultures, kato, saman tien menee tiimiin. Mä päätin kato tässä, että mä pelaan vielä hetkisen näillä palavan käyttäjän palkintopaketeilla. Ihan vaan sen takia, koska, no Anisimo tosta, niin hei, onks nää näin pieniä kaikki? No en mä tiedä. Koska sen takia, kun mä sain nää 6 pakettia lisää, niin mä ajattelin testata näitä niistä parhaita pelaajia vielä siihen päälle. Ja sitten vasta tämän videon jälkeen siirtyä niihin uusiin, kato Lindholmi siitä vielä, uusiin pelaajiin siitä mun halvan jengin teambuildista, minkä mä varmaan teen tässä ihan kohti sillään, mutta en ole vielä tehnyt. Mutta tässä vaiheessa, niin toi, kun mä tätä nauhoitan, niin mä en ole tehnyt edes pelipaitavideota, mutta se on varmaan ulkona siinä vaiheessa, kun tää video tulee ulos, koska mä käytän niitä paitoja ja pelipaitoja ja logoja, mitä siinä videossa oikein. No tää on oikeesti Klingberg on huonoin 88, niin en mä nyt tosta nyt lähde. Niin, tää on vaan 87, en mä nyt tosta nyt lähde niin pokkuroimaan ympäri huonetta huutain. Mulla siis on ne pelipaidat ja sit toi logo käytös, minkä mä esittelin ykkösenä siinä pelipaitavideossa. Toiseksi viimeinen näistä palavakäyttäjän paketeista, Trokcheck 85 ja Hinostrosa. Ja sitten vielä viimeinen siihen päälle. Tän jälkeen joutuu paketteja sitten taas odottelemaan. Vika Antrelevel-paketti, minkä varmaan tulee pitkään aikaan saamaan tästä näin. Davidson, Henrik Sedin, 87, vissi sentään, no alivoimalle aloittamaan. Täältähän tuli vaikka mitä? 87 ruotsalainen, 88 ruotsalainen. Not bad, not bad. Ja hyvin tuli sopimuksia kokoelmaan. Ei tarvi niitäkään varmaan vähän aikaa taas enää ostella. No niin, mä muokkasin sitä, mitä muokkasinkaan. Sitten katsotaan täältä pikkuhiljaa. Ja no tämmösen näin, en ottanut Trojitkin kokoonpanoon, se näytti mun mielestä ihan liian heikolta ja huonolta sinne, niin nostin sinne Mathiasin nostama, kato ku, siis oikeesti nopeuttaa, siis kattokaa näitä mun jätkiä, mulla on vaan jotain Boilea ja Couturier ja Ikinlaa ja Sedi, siis tää mun tiimi on niin hidas, se tulee kyllä muuttumaan pikapuoli, mutta sitä ennen mä vedän nämä 2 peliä tässä videossa täällä ja sitten vielä, no varmaan ainakin yhden sitten off-camera niin sanotusti, kun tästä näin ekaa peliä, minäpäs painan tästä, että continue to game. Aha, mulla jäi tää englanniksi. Tää on, johtuu siitä, että mun ei ollut tarkoitus nauhoittaa, mutta sitten mulle tuli semmonen mieleen, että minäpäs nauhoitan, jotenka sitten mä aloin nauhoittamaan. Yllättävän kauan kesti hakea peliä, onko täällä vain jotain hulluja äijä pelailemassa tähän aikaan. Tero 217, silloin Kessler. Pitäisikö tätä areenakin vaihtaa nyt sitten, koska, no, siis niin, pitäis varmaan nyt tällä Pittsburghin rannakaan enempää mene, kun siinä on Pittsburghin paidat. Tää on käynyt sille kotihalli. Hei, no tässä esimakua näistä paidoista. Kyllä ne läheltä katsottuna näyttää aika hyvältä, mutta en sitä tiedä. Aha, peli käynnissä. Siniset tolpat siellä näköisellä. The fuck was that? Jätkähän snaippaa mulle. Oh shit, nyt meni noin läheltä. Mulla kyllä mitään hajoa. Mitää? Nää! Näytti ihan kun se Ovechkinin veto siinä ruotsipelissä, niin nyt, nyt te tiedätte milloin mä oon nauhoittamassa. Kattokaa miten nopea tää toisen äijä on. Tää on kyllä siis mulle ihan niinku kuolemankujaa pelata näin tämmöselle jätkellä, kun mä osaan pelata tämmöselle. No niin, tulee samanlainen. Näyttääpä vaaralliselta. Nyt tulee kyllä maali! Eikä tukku Varlaamovilta tulee torjuntaa. Pitäis vähän vähentää tästä. Mulla on aina semmosia vaiheita, milloin yhtäkkiä alkaa höpöttää jotain silleen, aina kun tulee hyvä paikka. Kyllä te tiedätte. Melkein veto. No. Suojaa, kun ammatillisesti oikein pitää siinä, niin sitten tuli kyllä semmonen karvaus, että liian hyvää porukkaa ysidivarissa taas vaihteeksi. Juu, vähän kimpoilee siitä. No, mitä? On kyllä Tero pelannut aika maalituottoisaa peliä tässä ekassa erässä. Joo, mulla oli niin hyvä fiilis pelata. Ehkä se johtui siitä, että tuli niinku ilta. Kello on niinku 10:30 illalla. Ja totta kai iltasi tässä vaiheessa viikkoa, mikä nyt on maanantai-ilta. No eihän täällä pelaa ketkään muut kuin hullut äijät. Noin lievää hallintaa sillä. Itse olisin kuvitellut jotain hullut lumeera lukemat hyökkäys oli aika 5-0 siellä. No, sinulle yritin syöttää, kyllä. Tää syöttöapu tässä pelissä on liian hyvää tällä hetkellä. Joo. Jöö,
mutta kun tommonen tuli siitä. Oi siinä, mutta kun ei. Ja siitä, kun osuko tuo tolppaa? Mä en kyllä kuule mitään tällä hetkellä, mutta taispa osua. Ainakin näytti siltä. Blokki. No osuu nyt siihen bookchoppiin. Osuu nyt. Osuisit nyt muutaman kerran edes. Kyllä on tulossa tylyt lukemat jossain ysinivarissa. Tästä nyt alat pikkuhiljaa tulee niitä maalelle ja mun pitää nyt tulla myös pelaamaan eikä vaan höpöttämään turhuuksia. Joo, näköjään höpöttämään turhuuksia tulin. Ripaan taktiikka, oi. No, vastustaja sen tää tietää, miten rakennetaan tiimi. Sedin hyvä herra, kun menet siihen suoraan sitä tolppaa päin. Varmaan kaksi herraa pelattu, mulla ei ole yhtään hyvää maalintekopaikkaa. Ei yhden yhtä. Ei, siis se on niinku pyöree nolla. Puff, nopeet syötöt. No joo. Pelaat kyllä ihan liian hienoa peliä tällä hetkellä. Kyllä se pitäisi mennä siihen niinku B-pisteiden väliin ja tommosta niinku herra vetelee siinä. No eka hyvä kunnon snaippi tässäkin pelissä taas. Kutsutko sä tuota oikeesti viivalämääriksi? Noin, heti kun aletaan avaa peliä, niin sieltähän paiskaa hamppu kiekos sisään. Eka jäähy vasta nytte. No. Ota siitä niin. Ja näin, rebound taktiikalla tasoihin. Okei, yritinkö mä tota oikeesti niinku reboundina? Kyllä mä yritin, just silloin kun veto oli lähtemässä. Mä tähtäsin se niinku ikävästi puoliväliin ja alivoimalla tasoihin, kyjää! Iki! No joo, se oli joku kaporikki. Se syövytti mun ikinla ihan tuusan nuuskaks. Hei! Sijoittukaa jätkät! No älkää sitten sijoittuko. Okei, sanon niille. Tekoäly ei joskus tottele. Se on julma rakastajaa tarvasikin hutissa, kun sen kanssa joutuu tekemään kyllä täysiä päivätöitä niin kuin käytännössä joka ikisessä matsissa. Joo, se on nyt kuulkaas pojat sillä viisi, että ysidivarissa on kivaa hävitä. Paitsi, että tasoitan vikalla minuutilla snaipilla. Se on kyllä kumman vaikeeta aina vikalla minuutilla puolustaa niitä huippupaikkoja. Joo, on samaa mieltä. Tästä vaikka häviö tulisi jatkoilla, niin sehän meinaa kuitenkin sitä, että yksi peli lähtee plakkarista pois. Paitsi jos nyt tulee maali. Ei sentään. Elikkä toisin sanoen pääsen vähemmällä vaivalla oikeastaan, no, joka tapauksessa. Kävi tässä nyt miten kävi. Ottakaa siis huomioon, että tämähän ei ole ysidivarin tasoinen jätkä. Tämä on hullu ei. Tai no siis mä oon tosi huono. Niin 3v3 jatkoaika tästä tulee taas niin hullun kivaa, ja sieltä tuli heti maali. Oi, piste siinä kun vetää enkuks. 001, mahtavaa. No hei, tästä sitten seuraavaan taas. Toivottavasti juttu lentää niin kovaa ja korkealla kuin tässäkin pelissä. No, mulla se menee silleen, että mitä innokkaampaa selostus on, niin sitä paskemmin menee pelit ja tämmöstä. Tähän tulisi taas todistettua. No, mennään sitten ottaa seuraavaa hullua. Ei, mitä kuut? Ei. Kyllä täytyy sanoa, että sopimukset sentään tuntuu pistäytyvän pelaajille nopeammin kuin aikaisemmin. Huikeeta plussaa tästä hyvästä. Oikeesti, peli on Suomessa 3 päivää vanha ja eikä löydy vastustajia maanantai-iltana kello 11. Peli on kuollut. Nonni, good. Näyttää yhteydeksi ja täältä tulee Saksan hirvi vastaan. Solva, ompi pärisee. Näyttää ihan tuolta Detroitin 09 Winter Classic -paidalta, mut whatever, koska siinä on RC. Kas niin, ykkösketjussa sillä pärisee Granlund Voracekkeli. Ai niin, mulla on ykkössentteri raitti. No joo. No niin, mitäs tässä pelissä? On se skilled. Oi ja 1-0 sieltä. Kato, heti tulee maali, kun pysyy hetken hiljaa tää. Joo, tästä lähdetään kuulkaas vasta hyökkäykseen. Kunnia. Ja oli kyllä huono. Nyt viedään sassaa aloituksessa, kun litran mittaa. Tästä näin, kato, oikein varastaa. Siitä lähtee snaippeli noin. Olisiko viivalta vähän noin siitä, vähän blokkia heittää herra. Lisää. Joo, Pearson läpi, se on niin läpitte kuin olla ei voi, ja se tuli sieltä vastaan. Noin, mä tiedän, tuon seuraavalla kerralla kyyjä. No, hei. Tää ei oo mitään pujottelusyöksyä. Hei, muuten mä tajasin lefti. Mä tajusin nyt vasta äsken. Mä luulin, että se on right. No, miksi mulla on se tuolla? Okei, mä vaihdan sen drogchickiin sitten joskus myöhemmin.
Siis tää, nyt oli kyllä niin brutaali potti jäähy, että huuhu, siis... Siis se vaan oikein kunnolla vaan pisti äksät tulille. Jos sillä olisi semmoset, kun se ei oo, kun se on köyhä. Hei, ekan erä jokee, mä joha. Mä en tiedä, miten se on mahdollista, mutta mä joha. Juu. Ja eikä menny. Siis täh. Oi, mikä PM! 2-0 tommosella. Toi olisi pitänyt hylätä jotain maalivahdin häirintänä tai jotain. Mut nyt tulee. Torjunta tuli siitä maalivahdilla. Ai ai, sä luit ton tilanteen kyllä ihan pieleen. Ja se on jo 3 munaa. Oi vettä, mitkä veivit keskellä. Ja mä näin, että sä tulit maaliin sieltä ja 4-0. Oho, onko tämä sitä adaptaatiota, sitä kuuluisaa adaptaatiota olosuhteisiin, kun ei taas tiedä yhtään, mitä mä selitän täällä. Että mikä hämäys. Joo, lisää PM, kyjää, ja hän on gone. Jotenka, tässä oli tämän matkamestaruussarjan osan 3 pelit, kun tästä herra kuittaa hetken kuluttua. A few moments later. No perse. Eiku, ottiks se vaan aikalisä? Hei, nyt kun mä sanoin toi jo tässä näin, niin mun ei tarvi sanoa tota sitten, kun tää peli loppuu. Eli mä voin lopettaa tää episodin saman tien siihen. Ovelaa. Lörtsy, nyt jätkät teette vähän lisää maaleja mulle. Joo, Grappler, se on kuulee niin läpi, te kyjää. Ja... Eikö mitään tosta? Se on kuule taas läpitte ja nyt ei. Takaisin boksiin 1,5 minuuttia ennen loppua. Varsinainen veijari. Tees maali tästä loppuun. Ei. Ja kolmannessa erissä ei nähty maaleja. Mutta tiedätkö mitä nyt nähdään? Nyt nähdään kuulkaas tämän episodin päätöspiste, että tämmöttiin tässä episodissa. Semmottiin jänskää kamaa. Että oikein 1-0-1 tämän jälkeen rekordina. Ja statsissa nyt on kaiken näköistä hauskaa. Näkemiin tältä erää.